Morista. Tervetuloa joutumiehen Paljulandian studioon tänne Paljulandian katveeseen. Tällä kertaa käytössä on GoPro. Tästä on tullut melko lailla nyt sitten joutilasvehje tästä GoProsta, koska tätä ohjataan sitten sovelluksella. Ja kun jollakaan siitä sovelluksesta on tullut maksullinen ja ilman, että tätä hemmetin härveliä saisi kytkettyä mitenkään tietokoneeseen tai siis kännykkää Bluetoothilla, niin täytyisi olla se sovellus sitten maksettuna. Ja mua ei huvita enää mitään kaikki perkeleitä. Toisena vehkeenä, mitä mä käytän, niin mulla on tää G-Pocket 2. Tää ei taas vaadi minkään näköisiä sovelluskauppoja tällä hetkellä. Ja se on mulla useasti käytössä. Nyt mä kuvaan tietysti kännykällä tätä touhua ja katsotaan. Mä olen poistanut GoProsta nyt muistikortin ja nyt mä meikäläisen vanha dinosauruksi tuosta lyö käyntiin. Ties koska se on siellä käynnissä ollutkaan, en muistakaan aikaa, kun tää on semmonen vehjes, vaatii hermoja. Kuten näette, näytössä on pikseleitä jo aika tavalla häipynyt. Ja ton takia mä olen tuon kamerankin kanssa sit lakannut hiukan niinku pelaamasta, kun voi vitti tuota romu enää käyttää lainkaan. Et kamerankin kun otat 100 kuvaa, niin sit imutelet ne tuohon tietokoneeseen ja tietokone ruksuttelee niitä oma aika sinne ja sit kattelet hiukan siitä näytöltä, hiukan jotakin korjailet jotakin sinne ja sit lähetät ne johonkin nettiin hemmettisoikoon, että sä voit kännykästä katsoa sitten, että millainen niistä tuli. Tietysti mun täytyisi varmaan uusi tietokonekin ostaa. Tai sit luopuu valla siitä käytöstä. Tietsikka on siinä jo tovi aikaa raksutellut ja vilauttelee välillä vähän näyttöä. Kyllä siitä varmaan pikkuhiljaa kohta heräilee. Joo. Niin. Tää G-Pocket 2 on tietysti samaa kuin meikäläiset drone sitten kanssa. Se on G-Mini 2 drone ja ne käy sitten naimisiin keskenään ja niiden kanssa mä voin ottaa, tässä on kans pieni kimpaali, niin mä voin tämän kanssa hääräillä sitten ja kamera on tämä kokoinen. Joo. Ja sen saa yhdistettyä kivasti puhelimeen ja sitten mulla on puhelimessa kaikki editointiohjelmat ja kaikki muut, niin sillä käy luontevasti. Tällä kännykällä käy luontevasti kaikki se nykypäivä, mitä joutuu tommoselle tietokoneen myllyttää ja ruksuttaa. Niinhän siinä sitten loppuviimeksi kävi, että jumalauta, tietokone myllytti koko yö loppuviimeksi sitten, että se sai itse jonkunmoiseen kuosiin tää vehis. Ja mä jossain vaiheessa jo kyllästyinkin leikkimään hemmettisoikoon. Mut mä sain kuitenkin sitten ladattua tuo video, mitä mä olin kuvannut joskus kevät-kesällä tossa noin, niin mä latasin se tietokoneelle ja lähetin sen sähköpostin itselleni ja nyt mä käsittelen sitä videoa sitten tässä kännykällä. Joo, sit mä leikkaan ja liitän sen tähän nää perään sitten niin ja katsotaan, millainen siitä sitten tuli. Tämmöstä saatana on.